Hyvät sopeutusvalmennusseminaarin osanottajat. Ensinnäkin kiitos kutsusta tulla puhumaan seminaarinne ja toiseksi sydämestäni pahoittelu, että en fyysisesti sitä nyt sitten voinut tehdä toisten työsitoumusten vuoksi. Ajatus sopeutusvalmennuksesta ja sen ymmärtämisestä on mielestäni ensisijaisen tärkeää monestakin syystä. Ensinnäkin se toteuttaa aidosti perusoikeuksien ja subjektiivisten perusoikeuksien näkökulmaa. Sitä, että meillä kaikilla ihmisillä erilaista elämäntilanteista huolimatta täytyy olla mahdollisuuksien tasa-arvo. Kysymys ei siis ole siitä, että jokainen ponnistaa samalta viivalta ja jos itse ei pysty liikkumaan, niin kirjaston portaita ei pääse ylös. Eikä kysymys ole siitä, että jos ihminen vammautuu tai hänen elämänsä tulee muita kriisejä, niin ilman apua ja tukea hänen pitäisi ponnistaa samalta viivalta. Kyse on siitä mahdollisuuksien tasa-arvosta, että me autamme tavalla tai toisella yksilöä erilaisissa elämäntilanteissa ja haasteissa erilaisten vammojen kanssa pärjäämään mahdollisimman hyvin samalla tapaa, mahdollisimman hyvin saamaan samoja mahdollisuuksia, palveluita ja töitä kuin muutkin kanssaihmiset. Erityisesti tämä näkökulma silloin toteutuu sopeutusvalmennuksessa ja kuntoutuksessa. Mitä me teemme siinä tilanteessa, jossa ihmisellä on jonkinlainen vamma tai sairaus hitaasti tai äkkiseltään tullut? Annammeko ja jätämmekö ihmiset sen sairauden tai vamman kanssa ja hoidamme sitten vain pikkuhiljaa reaktiivisesti niitä lisävammoja tai elämäntilanteita, joita seuraa? Vai lähdemmekö me siitä, että me siitä ensi hetkestä, kun haaste on tullut elämään, tuemme, kuntoutamme ja valmennamme ihmistä ja hänen läheisiään uuteen elämäntilanteeseen ja siihen, miten siinä hetkessä ja tilanteessa mahdollisimman hyvin kunto, toimintakyky ja osallisuus työyhteisöön tai muuhun harrasteyhteisöön tai palveluihin säilyy mahdollisimman hyvän. Tästä juuri sopeutusvalmennuksessa on kyse. Se on siis mielestäni hyvin vahvasti jokaisen perusoikeus ja se on perusoikeusnäkökulma. Siksi se on myös tärkeä prioriteetti. Mutta kyllä se on sitä ennaltaehkäisevää ja tukevaa työtä, jolla me autamme ihmisiä pärjäämään ja sitä kautta säästämme myös yhteiskunnan kustannuksia. Ja tämän tajuaminen taloudellisesti tiukoissa tilanteissa yleensä on hyvin hankalaa. Kun emme voi heittää ihmisiä palveluasunnoista, hoidosta, laitoksista tai akuutista terveydenhuollon päivystyksestä tietenkään pihalle, niin tarvitsemme koko ajan rahaa siihen. Ja silloin tuntuu, että rahaa ei ole niihin palveluihin, jotka ennaltaehkäisisivät ja vähentäisivät tarvetta komplikaatioiden hoitoon ja siihen kalliimpaan reaktiiviseen tukeen ja hoitoon. Ja juuri sillä hetkellä meillä pitäisi olla, ja juuri tällä hetkellä, kun väestömme ikääntyy, meillä pitäisi olla tajua, kustannustajua ja ymmärrystä tehdä se tuplapanostus muutaman vuoden aikana, jolloin ennaltaehkäiseviin keinoihin, johon sopeutusvalmennuskin aivan selvästi kuuluu, me panostaisimme enemmän, jotta jossakin pisteessä tulevaisuudessa ne kustannukset, jota tulee reaktiivista hoidosta, olisivat pienet. Ja tässä meillä on koko Euroopassa ja Suomessa todella iso haaste. Toivon, että tämäkin seminaari, nämä keskustelut ja sitten myöskin tämä kirja auttaa ja avaa ymmärrystä kunnallisissa päättäjissä, eduskunnan päättäjissä, ministeriöissä siihen, miten tärkeää sopeutusvalmennus on sekä ihmisen itsensä perusoikeuksien että sitten myöskin järkevästi toimivan yhteiskunnan ja kustannusten kannalta. Ja toivon, että jos ja kun teillä on lisätietoa sopeutusvalmennuksesta, nykyisistä haasteista,
voisitte lähettää sitä minulle sähköpostilla, koska minä puolestani tarvitsen teidän tietoja ja kontakteja voidakseni omissa tehtävissäni omalla tavallaan edistää näitä asioita mahdollisimman hyvin. Oikein hyvää seminaaria teille kaikille.